Niin kyllä mä ehkä joskus toivoin, että sä olisit kuollut, että se olisi mun helpompi selittää, että miksi sä et ole siinä. Tässä on mun lapsuuden älppärikokoelma. Mä kuuntelin niitä tosi paljon, varsinkin Elvistä. Sitten yhtenä päivänä mä tajusin, että Elvis on mun isä. Mä katsoin meidän äiti ja isän hääkuvaa ja mä olin ihan varma, että mun isä on kadonnut sen vuoksi, että se on Elvis Presley. Mä en ole nähnyt mun isää reilun 20 vuoteen. Mun mummi kuoli pari viikkoa sitten. Mä en tuntenut häntäkään hirveän hyvin. Mä oon nähnyt hänet muutaman kerran. Ja silloin mun isä otti yhteyttä. Mä en vastannut. Mutta mä mietin asiaa pari viikkoa ja päädyin siihen, että ehkä mun olisi kuitenkin hyvä tavata hänet. Täällä on yksi kuva, missä mä oon mun isän kanssa. Mä oon varmaan alle 1-vuotias. Tää on joulu. Mun isällä on tässä pyjama päällä, mutta mun mielestä se näyttää silti Elvis Presleyltä. Sitten on varmaan pari vuotta aikaa, kun mä menin käymään äitini luona Parolassa. Mä menin R-kioskille ostamaan jotain suklaata ja varmaan kahvia tai jotain ja menin jonon päähän. Mä seisoin siinä ja odotin. Ja mä kuulin, kuinka jonon ensimmäinen, joka oli siis asioimassa sen myyjän kanssa, huusi jotain, että perkele nyt mä unohdin. Ja sit sillä hetkellä mun niinku aivojen läpi meni semmonen käsittämätön miete, että herra jee, että toi on mun isä, että herranen aika. Ja se tuntui ihan käsittämättömältä, koska mä olin ihan varma, että mä tulin hulluksi. Ja mä vaan käännyin ympäri ja lähdin juokseen sieltä pois. Ja menin meidän äitin luo ja hän myös totesi, että nyt mä oon seonnut, että se ei voi olla millään tavalla mahdollista, että mun isä olisi siellä. Ja että mä olisin mukaan jotenkin tunnistanut sen äänen vielä. Seuraavana päivänä mä menin sinne R-kioskille ja siis maksaa niitä varastamieni ostoksia ja sama myyjä, siis lapsuuden kaverini, äiti oli siellä. Ja hän tosi yllättyneenä sit sanoi mulle, että hän ei niinku on nähnyt mun isää pitkään aikaan, että olipa hassua, että niin tulitte nyt tänne. Me ollaan viesteillä sovittu mun isän kanssa, että me tavataan tänään sen luona. Ei jännitä, mutta niinku hirvittää, kauhistuttaa, oksettaa ja nolottaa. Thank you.
No niin, perillä ollaan. Joo, mennään. Terve. Terve. Kiva nähdä. Aivan. Mitäs mä nyt sitten eteenpäin, sanoi Mannerheimille, että... Istutaanko alas? Niin. Eikö se olisi hyvä idea? On. Jutellaan vähän. Niin. Niin, vai? Mulle sopii kaikki. Hyvä. Anteeksi, mulla meni ihan ohi sun nimi, mä en muista enää yhtään. Riitta. Ei Riitta. Oletteko te kauan ollut yhdessä? Tai oletteko te naimisissa? Ei. Kihloissa. Okei. Okay. Tyhmä kysymys, onko mulla veliä tai siskoja? Ei ole. Okei. Okay. Sun Kai, eikö toi ole Kais? Ei, toi on minä. Molemmat on minä. No sitten me... Nää oli näin. No oot sä. Oot sä se. No onko sä koskaan ajatellut, että mitä mulle kuuluu? Mitähän tässä nyt olisi voinut muuta tehdä, kun kyllä te molemmat olette kulkenut joka päivä, no se on liioittelua, että joka päivä, mutta yleisesti olette kulkeneet mukanani. Mä muodostin sellaisen käsityksen silloin, kun mä olin pieni, että niin kuin sä oot Elvis Presley. Ja mä kerroin siitä vielä koulussakin. Sä olit mun mielestä sen näköinen äiti ja sun hääkuvassa. Ja sitten se oli kadonnut ja sit mä vaan päätin, että Elvis on mun isä. No. En mä kyllä, niin kun mä en voi käsittää, että miten niin kun miten ikinä joku voisi niin kuin jättää omat lapsensa? Kyllä se oli, kyllä siihen on ihan, jos mä en olisi epäonnistunut. Mutta mua hävetti se epäonnistuminen. Siis se oli niin raskas taakka. Mä olin lähes 10 vuotta, että mä mutsi ja faija ottanut yhteyttä. Mä oon tehnyt yhden konkurssin ja siinähän se niinku tavallaan elämä ratkesi. Toisaalta mä ajattelin, että sähän olisit voinut mennä armeijaakin. No. Sä oot aika räväkkä ihminen sillä lailla, niin miksi et sä oot mennyt armeijaan? En kyllä osaa sanoa. No samanlaistahan se on kuin toimittajan työ. Aina on pikkusen varoittava sanojaan, että mitä sanoo. Niin. Joo. Miltä se susta tuntui, kun mä tulin tänne tänään? No, jos sä nyt vähän... Sanoit, että sua jännitti, niin kyllä muakin jännitti se asia, mutta toisaalta mä tunsin sellaisen hyvän olon tunteen. Että nyt tämä piina on niinku tavallaan niinku lähellä päätepistettä. Vaikka kaikkia muuta on osaavina ja tekevinään, mutta tällaisen kynnyksen yli astuminen, niin se on ollut mulle vaikea asia.
On sun pikkusen täytynyt olla joskus isälle vihanen, kun ei sitä ole näkynyt mailla ja halmeilla. Se on oikeutettua. Mut kun en mä ollut sulle vihanen, kun en mä... Et sä ollut mulle yhtään mitään. No, se on... Se on sitten niin ja se on koettu asia ja sä oot kokenut sen noin ja... Mutta toivotaan, että aika parantelee haavoja. Niin kyllä mä ehkä joskus toivoin, että sä olisit kuollut, että se olisi mun helpompi selittää, että miksi sä et ole siinä. Sä täältä lähdetään aikanaan, ja... mutta aika raadollisesti ajateltu, mutta oikeutetusti kyllä. Mä toin sulle tällätteen. Mä en tiedä milloin mä oon sen tehnyt, mutta mä löysin sen nyt, kun mä hain noita vanhoja kuvia. Mä olin varmaan aika lailla koko koulunkin ainoa siskon lisäksi, jolla ei ollut toisesta vanhemmastaan mitään tietoa. Ja voin kertoa, että isänpäivät oli aika nöyryyttäviä, kun joutui askarteleen kortteja ja ei ollut mitään osoitetta, mihin sen lähettää. Tunnen piston sydämessäni tuolla kohdalla ja se on varmaan ollut ankara sotatoimi pienen ihmisen sydämessä. Niin se on vissiin ainoita kuvia, mikä susta ja musta on. Sinne päin ne kaikki jäi, kaikki kuvat. Niin, mutta et sä ton jälkeen paljon enää kuvattavana ollut. No en ollut niin, mutta... Se, että minulle ei tällaisia kuvia ole koskaan ollutkaan. Siinä mielessä niin... Sen verran anna sydämeltä anteeksi, että näin on tapahtunut ja tässä olla. Et sillä lailla. No, ehkä mä soitan. Kiitos. No, ollaan myös sukulaisia kuitenkin. No, moi moi. Moi. Suurin seuraus tässä tapaamisessa varmaan oli se, että mun identiteetti jossain määrin muuttui. Että tähän asti mä oon ollut aina isätön, mutta nyt mulla on tieto mun isästä. Ehkä uusi ongelma on se, että
mä en tiedä yhtään, mitä mä sillä tiedolla teen. Tavataanko me vielä, niin mä en tiedä. Ehkä. Pahimmillaan tää kuitenkin päätyy siihen, että mulla on yksi joulukortti enemmän, jota mä en saa lähetettyä. Aika ironista, mutta ehkä mussa ja mun isässä on se sama, että me ollaan vähän huonoja pitämään yhteyttä.